Tapio Nirkko, lajipurjehdus Finiolla ja edustan Espoon purjeseuraa. Metsän kuningas. Ulkona ja vedessä on hyvä olla, paitsi että purjehdukset pitää pysyä pois sieltä vedestä. Se on paikka, missä on harjoiteltu 2 vuotta ja 120 päivää tähän mennessä. Ja kohta purjehditaan yhdet tärkeät kisat siellä. Sinivalkoinen, mutta molemmat käy. Sininen taivas ja mulla on valkoinen vene. Riippuu paikasta. Välillä menee hermot nopeasti ja lyhyt pinna, mutta välillä jaksaa aika pitkäänkin. Tyttären syntymä. Purjehduksessa oli Tuomas Johansson ja Sari Multala, jotka näytti tietä. No, hyvää kokemusta muiden huippujen kanssa ja elämän parasta kisaviikkoa. Valmentaja on Dan Sharp ja analyyttinen ja kokenut valmentaja. Billy Joelin pianoman. Koululaisille, jotka tuli pyytää nimmareita, mutta totesi toisille, että en mä tiedä kuka toi on. Koko kisa läpi vieminen. Viime vuoden esiolympialaisten toinen sija. 13.